Tervepä terve kaikille. Se on minä Timanttimies. Ja Mitä vittua? tää kuuluisi olla 3. osa, mut kakkonen vähän kusas ja me siinä vaan oikeastaan hakattiin puuja farmattiin, mutta Tehtiin kumminkin tämä. no niin, mutta eihän nää niin ihmeellistä tässä ookaan. Meillä ei yksi hiekka. Mut eiks tää oo jossakin se saari? Ei tässä oo. Ai ei se on se oikein. Kun se löytyy vaan tuolta alta, niin hiekkaa. Mutta me varmaan tätä voitais tehdä tässä joku. Mitä me voitais tehdä? Toi alakerros. Ei, joo, ehkä. Olisi ihan hyvä. Mut siitä pitää tehdä varmaan kaksi osaa. No ei välttämättä. No kyllä siinä aika kauan Ääni kestää. rupes alkaamaan kurvaa. Älä hakkaa koskaan alas. Eikö se tajua? Mä en tehdä se alakerros. No yksi dirtti meni haittaaksi. Ei se nyt haittaa. Tuu ylös. Onks sulla dirttiä? On. Kuinka monta? Apua! Sama käy tuolla alhaalla. Et. No jos se... Tiedätkö miksi sä teet kaiken homma? Sä kuvaat niin sitten. Tosiaan laittakaa kommentteihin, että mitä te haluaisitte nähdä. Tai siis Mitä me rakennamme. Skyblogis ja Mitä pelejä te haluatte. Saisiko tätä cobblestonea hakata? odota, ei nyt. Sun mikki vähän särisee. No. Pienistä. Tiedätkö me goblaadat ennen, koska ennen vielä vuotta. Joo. Saaks tonne alas mennä? Saako? Ei. Miksei? Hyppää tonne alas. Onks sulla vesibuketti? Mä otin ämpäri. Älä ota, laitus takaisin ihan vaan varmuuden vuoksi. Ihan varmuuden vuoksi. Mä otan tästä puuhakun tai Otan mä stone vai vuuden pikaksen? Et sä tarvitse. Jos mä menen hakkaa kiveä jos. Odota. Hyvä homma. Mä tuun nyt sinne alas, käykö? Älä häviä. Tää ei oo vielä turvallinen. Tää on aika hyvä, että kun tässä on tää on näin pieni saari ja tähän saatiin näin paljon. Mä voin ottaa vähän goblea täältä. Ai sä olit kaikki. No mä tuun sinne alas nyt. Joo, voitais. Missä sä oot? Sun mikki vähän säti. No kuuluu ärsyttävä ääni, mut ei sille voi katsoa, et mitä ei. Eihän. Ois pieni hetki. Ai saakeli. Sori katsojat, jos korvat raiskaan. Kuuluu ääni. Hyvä. Säriseekö enää? Joo, piti ottaa mikit vähäksellä pois. Riittikö goble? Onko sulla vielä goble? Mä tein kaikista aitoja. Älä ihan kaikista. No, jäi vaan yksi goble. Ja tossa... No, hankitaan lisää. Miksi tossa on tällainen kohta? Se on se Mene pois.
Mä en halua tippua täältä. Mitä mä voisin tehdä? No, mennään vaikka Googleen. Tää alakerra ei tarvi ollakaan kummonen ihan. Ei niin vaan, se nyt vaan niinku laajennetaan sit. Farmi tonne alas. Joo, laajennetaan tarpeen mukaan. Ai saatana. Voit sä ottaa mikin mutelle? Entäs nyt? Ei kuulu vähän hiljalla. Särisee. Joo. Vähän vai paljon? Ei no, ei nyt enää oikeastaan. No mä kuulen sinnekin. Mistä me laitettaas nyt? Vaikka tosta. Ei. Teknisiä ongelmia. Kykyä soitetaan uudelleen. Ei. Pitäisi. Ei nyt kuuluu vähän surinaa. Oi vittu. Ei kuulu herra. Ei kuulu timanttimiehen puhe. No, loppuvideo sitten varmaan, että ei timanttimiehen ääni kuulu, mutta eihän se nyt ketään. Mutta hän kuulee meidän äänemme, joten Timottimies nyt hei, tuolla on se laavu, nyt se voisi ottaa pois. No. Laava tohon. Vesi. Tin, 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 tin. Mä hakkaan nämä koblet timanttimiehen kanssa. Niin sitten kun olemme saanut tämä hakattua aika paljon, niin sitten jatkamme siitä. Seuraava osa rupeamme kuvaamaan heti. Niin sitten video tulee tänään tai huomenna. Eli tänään on sunnuntai. Ja te näette tämän varmana sunnuntaina. Niin happy. Ja se olemassa mitä vitsi. No aivan. Nyt laitetaan vesi tuohon. Buketti sinne. Kivi hakku tänne. Kivihakku tänne. No niin, kiitos. No. Cannot send that chat message. Mitähän vittu. No. Hakataan vielä. Tin, tin, tin.
se olisi